Unelman päivä. Mm. Toinen päivä joulukuuta. Ulkona pimeä, mutta jo hämärtyvää. Unelma siitä, että tulisi valo. Niin, jo valaistuvaa. Joo. Kello on puoli. No niin. Virallisesti hyvää huomenta. Huomenta ja oikein hyvää siis unelman päivää. Me tässä päätettiin ryhtyä unelmoimaan. Tai oikeasti niin kuin ajatus lähti siitä, että mikä voisi olla semmoinen HR:n unelma. Niin, kehittäjän unelma ja samalla tietysti sitä unelmointia ylipäänsä ihmisen elämässäkin on aika tärkeää välillä pysähtyä miettimään. Ja siksi unelman nimipäiväkin on sitten, joku on saanut unelman nimen. Niin. Joo, no mutta nyt ollaan kuitenkin tässä kehittäjän unelmassa enemmän tänään. Joo, mutta ehkä se niin kuin jotenkin tästä unelmanimestä ja sanasta pitää sanoa, että kun ihmisten kokee sen eri tavalla, että jotkut niin kuin rakastaa sitä sanaa ja unelman kutsu oikein. Aivan. Ja sitten tunnen ihmisiä myös, jotka jotenkin pitää sitä ihan hömppänä. Ja, että en mä osaa unelmoida, ei mulla ole mielikuvitusta, mä haluan puhua tämmöisistä niin kuin realistisista asioista. Mutta nyt tässä kohtaa, nyt tämän pienen hetken, joka me vietetään yhdessä, niin suhtaudutaan unelmoimiseen vakavasti. Joo. Ja arvostavasti. Ja samalla kuitenkin vähän pilkeksi. Niin, mutta se on ihan totista totta. Kyllä. Joo, eli tässä teille, jotka meitä ette ehkä tiedosta ja tunne ihan, en ole varma kaikista, paljon siellä on tuttujakin, mutta teille, jotka olette vähän vieraampia, niin tosiaan tuolla kahdella tiellä tai mikä tämä oikea sana olisi, kahdella laivalla liikenteessä. Tämä on Momentis, joka tekee tätä yrityskohtaista valmennustyötä tämän valmentavan otteen edistämiseksi. Ja sitten on Coaching House, jossa on yksilöille omia ohjelmia, eli avoimia koulutusohjelmia sitten tämän valmentamisen ja vaikuttamisosaamisen syventämiseksi. Ja jos nyt on joku sana kuitenkin, Leni, sinusta, ja sitten mä voisin jatkaa muutama sana itsestäni, niin mitä niin sanot? No, kummassakin laivassa, toisessa ja toinen toisessa, yritin tätä unelmasta vielä saada kiinni, mutta ei se nyt synny mun päässä kytkentä tähän. Mutta siis joo, eli teen paljon töitä valmentavan johtajuuden parissa, ylipäänsä johtamisen parissa, esimiesten ja johtoryhmien kanssa, nämä tärkeimmät ryhmät mun työssä tällä hetkellä. Ja sitten ilokseni pääsen myös kouluttamaan systeemisiä business coacheja ja systeemisiä fasilitaattoreita tässä Coaching House puolella. Ja se on ollut itselle semmoinen valtava oppimisen kultasuoni oikein, kuten myös esimiesten ja johtajien kanssa työskentely. Mutta siinä varmaan tulee jotenkin se ehkä oman unelman toteutuminen näiltä osin, että kun jotenkin on kauan kiinnostunut jostakin ja sitten kun yhdessä kiinnostutaan jostain, niin sitten jotenkin kaikki saa siitä parhaimmillaan valtavasti ja syntyy uutta ajattelua, uusia kokemuksia ja uudenlaista vuorovaikutusta ja uutta toimintaa myös. Joo, hyvin. Näin pikaversiona samankaltaista arkeahan tässä vietetään. Tuli mieleen tästä unelmasta kuitenkin se, että tuo Momentis-nimi aikoinaan syntyi vähän niin kuin unelmasta. Paremmasta työyhteisöstä tai jotenkin siitä paremmasta johtamisesta, kun siis latinan kielen sana bonus bona bone ja mens mentis laitetaan yhteen, niin tulee siis hyvät mielet. Niin kyllä mä tunnistan, että se on vähän niin kuin koko ajan semmoinen tietty unelma, että kuinka voi vaikuttaa taas siihen. Ja mä uskon, että tämä meidän rooli ulkoisena kehittäjänä on hyvin, hyvin samantyyppinen unelma myös, mitä sitten te HR-kehittäjät mietitte, että on ikään kuin aistit nähdä ja ymmärtää sen merkitys. Ja sitten kuitenkin siinä välillä törmää aikamoisiin niin kuin systeemeihin siellä organisaatiokulttuurissa, jotka jotenkin ei ainakaan ihan suoraan tukemassa sitä hyvinvoivaa yhteisöä ja sitä kautta tuloksellista tekemistä. Joo, hyvin puhuttu Vesa. Ja jotenkin tästä vielä tämän päälle, kun sanot, että jotenkin, että se on aina mielessä.
Että, kyllähän tämä on yksi tärkeä asia unelmassa. Että se on niin kuin jossain elää. Että vaikka se, ei ehkä, se on vähän eri niin kuin tavoite. Että se on ehkä isompi tai niin kuin hähmäisempi kuva. Joo. Mutta se on tärkeää, että se on jossain koko ajan niin kuin eläis. Se vaikuttaa. Niin, jos ei se ole mielessä, niin, niin. Se on kyllä kauheasti myöskään ohjaa. Niin. Vaikka se olisi niin kuin hutera kuva, vähän hähmäinenkin, niin parempi kuin mitä. Joo. Ja sitten kun se jaetaan, niin sitten se voi niinku oikeasti ruveta niinku ohjaamaan meitä yhdessä. Kyllä. Mielenkiintoista. Joo. Päiväunelma. No niin. Unelman päivästä päiväunelmiin. Hyvä. Eli tänään tässä tätä tekniikkaa on meille Heidi taustalla hoitamassa. Jos tulee jotain, niin sinne vaan kysymyksiä, niin ollaan tässä vähän niin kuin koko aika iholla sitten seuraamassa, mitä tapahtuu. Mutta muuten agenda on about tässä. Eli vähän tässä virittäydytään ja sitten lähdetään katsomaan sitä niin kuin mielikuvaa siitä unelmasta HR-kehittäjän hattu päässä. Ja ollaan siihen erilaisia näkökulmia sitten otettu, jotka niin kuin tätä on meidän ajattelunikin viritti, kun tuossa jokunen päivä sitten sitä kovasti mietittiin, että mitäs tämä oikein niin kuin onkaan. Ja mielellään, jos sun mielessä herää joku ajatus tai kommentti, niin sinne questions-kenttään voi hyvin kirjoittaa. Eli tässä kyllä välillä aina vilkuillaan siitä meidän ruudulla ja sitten nostetaan esiin. Kyllä, asioita. Se on just näin. Hyvä, mennäänkö me sitten enemmän tai vähemmän eteenpäin? Mennään. Ja jotenkin tämmöisenä taustakehikkona, esimerkiksi kehittäjän roolia ajatellaan, niin tämä Ulrichin nelikenttä, joka on varmaan monelle HR:lle hyvinkin tuttu. Mutta jotenkin me miettiin sitä, että missä se kehittäjän arki sillä organisaation sisällä niin kuin liikkuu ja elää. Niin kyllä se jotenkin aika hyvin näissä kulmissa on. Eli missä se, onko se niin operatiivisen ja vai strategisen, eli tavallaan nyt hetken vai tulevaisuusajattelun äärellä. Ja kuinka paljon siihen liittyy se ihmiskulma versus sitten se prosessi, asiakulma. Ja jotenkin semmoinen kokemus on se, että toi operatiivinen ja ihmisala oikea kulma, niin se on jotenkin semmoinen niin kuin luontaisin paikka sille HR-arjelle. Ainakin noin niin kuin yleisesti ottaen. Tämä on mun hypoteesi ja vähän varmaan niin kuin kokemuskin siitä, oletko samalla kulmalla. Osittain. Ja missä sä oot sitten, ei toinen osa. Niin, mä oon sitten kuullut kyllä myöskin paljasta puhetta, että tuolla ylhäällä HR liikkuu. Ja se tietysti riippuu yrityskoostakin ja monista kulttuuriin liittyvistä seikoista. Tässä kun sä puhut, niin mulla tuli mieleen vain se, että yksi kysymys tai yksi näkökulma, jota tässä kuvassa ei näe, tai jota tässä kuvassa ei ole, niin se on niin kuin jotenkin se jatkumo. Mm-hmm. Että kun tehdään asioita, että niin kuin, kun mä ajattelen jotenkin tämä oma kokemus siitä, että usein kehittäminen näyttäytyy niin kuin ulkopuolisen silmissä semmoisena toimeksiantoina HR:lle, johon HR sitten tarttuu ja toteuttaa. Ja silloin mä ajattelin, että se on niin kuin hyvä, jos se on lähtenyt tuolta yläkerran niin kuin keskustelusta. Ja mitä sitten? Että jotenkin, mitä sen kehittämisen aikana ja mitä sitten, miten se jatkuu se vuoropuhelu, että se niin olisi tämmöinen hyrräävä liike. Joo, ja tässä kun mä kuuntelen sua, niin mä mietin niitä muutamia nyt lähiajan HR-kohtaamisia, joissa mä tunnistan sen, että aika lailla ne on tuolla alaosassa kuitenkin se ikään huomio. Niin. Ja tietty semmoinen niin kuin operatiivisen tekemisen niin kuin kuormittama kokemus. Siis on kyllä kuormitus tai sitten ylipäänsä vaan, että siellä niin kuin ollaan just toimeksiantoja toteuttamassa. Niin. Ja jotenkin tämä on mun uskomus, että se unelma liittyy siihen, että se olisi aika tasapainossa nämä neljä. Niin. Että selkeästi se niin kuin toive siitä, että otettaisiin vakavasti tai olisi arvo sillä HR-funktiolla niin kuin koko organisaatiossa, että se ei olisi pelkästään vaan niin kuin tukifunktio, vaan se olisi aidosti tosiaan kumppani ja sitä kautta ne interventiot, joita siellä tapahtuu ja tehdään tulevaisuuden onnistumisen mahdollistamiseksi, niin se olisi niin kuin vakavasti otettavaa. Mm. Et selvästi semmoinen unelma siitä elää kai.
vai? Niin, tämä on kyllä mä tämän käsityksen niin. Jaan. Mm. Joo. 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 Eli jotenkin se, että miten, mihin sitä huomiota suunnataan, ja se on tietysti yksi kysymys itse kullekin siellä organisaation sisällä, että miten se tämä nelikenttä näkyy siinä omassa roolissa. Mutta mennään sitten eteenpäin, että me ollaan paljon myös puhuttu täällä päässä, ja jos sä aloitat vähän. Joo. Vähän joo. Tämä oikeastaan lähti siitä, tämä kolmio, että huomattiin, että helposti tavoitepuheissa niin se on niin kuin hiukan ohutta tai ehkä yksiulotteista se tapa, jolla tavoite hahmotetaan. Ja tuppaa olemaan toi asiatavoite. Ja huomattiin, että sit kun siihen lisätään näitä eri näkökulmia, se niin kun jotenkin rupeaa elämään eri tavalla. Et jos nyt ajatellaan, että yhdessä vaikuttaminen olisi se on niin kun se HR tai kehittämisfunktion tavoite, niin helposti se asiatavoite on, niin kun, että kyllä niiden nyt tarvitsisi ymmärtää tämä meidän näkökulma, ja niiden tarvitsisi ymmärtää, että ei me voida saada aikaiseksi tätä näin lyhyessä ajassa tai näillä resursseilla tai ilman, että ylempi taho sitoutuu tai jotain muuta. Tämä on niinku se tiedostettu tavoite. Sitten nyt kuitenkin, kun me ajatellaan yhteistyötä, jossa ollaan tuon äskeisen nelikentän niinku laajasti liikutaan ja ollaan niinku elävästi hyödynnetään kaikkia niitä rooleja, niitä suhteen laatuja, niin tuo tunnetavoite yhtäkkiä nousee hirveän merkittäväksi. Ja se, tässä muutaman päivän sitten puhuttiin tästä, ja sä sanoit niin muistakaa viisaasti, että silloin kun tehdään yhteistyötä, niin kyllähän silloin jotenkin täytyy voida myös luopua siitä omasta totuudestaan. Ja niin kuin jotenkin tulla, antaa sen toisen totuuden vaikuttaa itseen. Ja tämä jotenkin liittyy tähän tunnetavoiteeseen, että se voisi olla esimerkiksi semmoinen, että mä haluan, että meillä on todella semmoinen kokemus, että kun me istutaan samaan pöytään, niin tämä ei ole niin kuin ennalta määrätty tämä lopputulema, vaan tämä aidosti syntyy tässä. Kyllä. Tai se tunnetavoite, että sä todella luotat minuun, jos sä oot se business ja mä oon se HR esimerkiksi. Ja sitten tämä toimintatavoite, ja mitä tästä niin kuin parhaimmillaan tavoitteena seuraa nyt minun ajattelussa, jos mä yhä oon HR ja Vesa on business, miten sä rupeat toimimaan, kun sä oot oivaltanut tämän yhteistyön tärkeyden, kun tässä syntyy se luottamus ja yhteinen tekeminen, niin se voisi esimerkiksi, mitä sulla tulee mieleen, miten sä rupeisit toimimaan. Joo. Ei kyllä oikeasti musta niin. kuulostaa hyvältä, ja mun huomio menee tuon keskikolmioon, että miten niin kun, tavallaan luoda sitä yhdessä tekemisen kulttuuria tai yhteisvastuun kulttuuria tai jotenkin semmoista, että ei se ole sitä, että jokainen hoitaa sen oman osuutensa. Et tässäkin tämä on esimerkiksi HR ja liiketoiminta, että siinä tietysti vaan niin kuin ikään kuin tehdään asioita, mutta se kokemus ei välttämättä silti tunnu, että nyt ollaan yhdessä tässä. Niin. Ja se on niin kuin jotenkin just tämmöinen sanottu tunnetavoitteen merkitys, että minkälainen on se suhteen laatu. Ja minkälaista suhtautumisella siellä ihmiset suhtautuu toiseensa. Miten se arvostus siitä erilaisuudesta näkyy ja on valmis ikään kuin kohtaamaan sen, että miten tästä voi syntyä. Ikään kuin kuulla erilaisuudesta. Niin, kyllä, kyllä. Joo, mutta siis eli tietenkin tämä yhteinen yhdessä olemisen juttu on siellä unelman äänin ytimessä. Ja jotenkin tätä, jos mä jatkan tästä, Jana, jatkumo siitä, että missä se vaikuttajan keskimääräinen kuin arkitoteutuma on. Että kuinka paljon mä niin odottamassa vähän niin objektina sitä, että nyt joku lähestyy ja antaa mulle jonkun tehtävän tai sitten tulee joku tulipalo, jonka sitten kohteena olen sammuttamassa. Siis en kohteena sammuttamassa, vaan auttamassa. Niin, sä oot se sammuttaja. Niin. Tai sitten se, että mä niinku aktiivisesti haen niitä ikään kuin yhteistyön siltoja tai vahvistan sitä omaa vaikuttajuutta, niin enkä pelkästään odota. Kuitenkin tämä subjektiobjektius näkyy siinä kehittäjän arjessa. Ja mä jotenkin uskallan väittää, että kyllä siellä kehittäjällä se
toive, unelma on siitä, että pääsisi tietoisemmin tuonne ikään kuin oikealle puolelle. Mutta se kokemus voi olla, että ollaan niin kuin silti täällä vasemmalla puolella. Että eihän se ole niin kuin hyvä huono, molempia tarvitaan, mutta ehkä tuo kysymys on juuri, että se tasapaino näiden löytymisessä on tärkeää. Että jos pelkästään on tuolla oikealla, niin uskon, että sekään nyt on mikään ideaali maailma. Mä oon niin tukenossa koko niin ajan niin kuin aloitteen tekijä. Vaan niin, että siinä on niin kuin jotenkin tämmöinen tasapainon unelma. Eikö se juuri se, että kumpikin voisi olla olemassa, kumpikin tämmöinen rooli tai asenne, niin se mun mielestä niin kuin kertoo juuri siitä, että siinä on tämmöistä joustavuutta vaikuttajan ja vaikutetusta tulemisen välillä. Kyllä. Ja sitten mun tuli tuossa äskeisessäkin kuvassa mieleen vielä se, että tässä aktivoituu taas, että silloin, jos mä oon vaikkapa se, jota odotetaan tulipallon sammuttamista vähän niin kuin liukuhihnalla pahimmassa tapauksessa, tai siis tämmöisessä yksipuolisessa tilanteessa, niin kyllä siinä helposti niin kuin myöskin tässä kohdepäässä niin tulee semmoinen uhattu olo, uhkakokemus, että mitä sitten seuraavaksi ja miten nyt sitten saadaan tämäkin tehtyä ja näin. Että et tavallaan se edellyttää jotain semmoista vapaata tilaa, vähintäänkin niin kuin ajattelutilaa, kyllä, että mä voisin niin kuin löytää tätä tasapainoa. Joo, mä käytin tässä ajattelutilan, niin voisi antaa semmoisen puoli minuuttia minuutin verran ajattelutilaa. Okei, hyvä idea. Niin kuin siellä teille, eli jos nyt olette tämän vartin verran nyt tässä kuunnellut, niin missä sun ajattelu liikkuu? Minkälaisia ajatuksia sus tunnistat syntyvän ehkä kysymyksiä, huomioita tai muuten vaan jotenkin, että nyt tämmöinen ajatus nyt tässä pyörii, kun meidän tarinaa kuuntelet. Eli pieni hetki hiljaisuutta täällä päässä ja teillä ajatteluaikaa ja sen myötä tilaa kirjoittaa sinne kenttään, niin me otetaan täältä sitten muutamat niistä ehkä esille. Eli minuutin hiljaisuus lähti nyt. Onko siellä jotain kysymys? Onko tämä chat? Puoli minuuttia mennyt. Olla virallisesti koko minuutti takana. Ja ihan en tiedä, miten pitäisi tulkita. Niin. Onko se tulkinta siis täällä päässä näyttää nyt siltä, että siellä on aika hiljasta. Joo, ei pääs näy. Eli joko ajattelu ei ole liikahtanut tai sitten on vielä aamu jähmeyttä. Mutta sanotaan näin, että on aina hyvä tietysti odottaa, että se joku muu on aloitteellinen, olla ikään kuin odottavan kohteena. Vai voisiko siinä olla niin kuin tämmöinen vaikuttaja, joka haluaa vaikuttaa. Niin, siellä joku hymiöitä tulee. Joo, ehkä se on nyt sitä, että se on, vaatii vähän energiaa se aloitteellisuus. No, mutta mennään eteenpäin. Yes. Jos tulee siis jotain, niin heittäkää vaan esille, niin ei tarvitse olla täällä pelkästään me edellä. Aha. No niin, otetaan sitten heti auttoa. Eli mitäs täällä? Okei. Pohdin lähinnä sitä, että olemmeko me HR:ssä oikeasti onnettomia, että olemme vain odottavia kohteita. Niin, se on minusta oikeasti hyvä kysymys, että ehkä se onnettomuus ei välttämättä ole onnettomuus. Tuommoinen oleminen ei ole se juttu, mutta useimmiten se on vähän niin kulttuurinen kysymys myös, että
että just oli, meillä on paljonkin yhteisiä asiakkaita, tässä tehdään yhteisiä juttuja, mutta tulee mieleen yksi, jossa kovasti on yritetty niin kuin tietoisesti HR:n kanssa niin kuin vahvistaa sitä brändiä. Että jos liiketoiminnan näkökulmasta se on vähän semmoinen onneton sivusta seuraaja, joka sitten vastailee kysymyksiin tai niin kuin on semmoinen, jolle voi heittää paskat. Vähän niin kuin semmoinen, että jotenkin ei ole niin kuin sitä yhteistyön tuntua. Mutta hyvä kysymys, että onko se niin kuin odottavan kohde, kuinka arkirealismia. Ehkä pitäisi lähteä myös kysymään siellä, että miltä se brändi on, miltä se näyttää, mikä se on se kuva siitä HR:stä siinä organisaatiossa. Ja sitten mä ajattelen vielä, Milla joka pohdin tätä, niin sitä, että eihän se ole pelkästään HR:n asia. Mä ajattelen, että tämä niinku ylipäänsä niinku organisaatioissa ja ihmiselämässä, niin aika moni on jotenkin tuolla, että katsotaan mitä tapahtuu, että sitten niin kuin teen. Ja se niin kuin, ei pelkästään niin kuin semmoisen, että voi olla, että toimiikin niin kuin aloitteellisesti, mutta tämä on semmoisen, että miten mä niin kuin, mihin pyrin vaikuttamaan omassa työssä esimerkiksi. Kyllä. Niin. Ja onhan se itse asiassa vähän niin kuin riskiä joutuu ottamaan tuolla oikealla puolella ihan eri tavalla. Et kun täällä mä oon sitten odottamassa ja tuo oli hyvä, mitä sanoit, että se ei ole HR-kysymys, vaan se on ihan jokaisen työntekijänkin ja esimiehenkin yhtä lailla. Helppo niin kuin vaan ikään kuin antaa olla, että joku ottaa se vastuun tai joku ikään kuin liikauttaa, tekee se ensimmäisellä askeleen, että sitten voin seurata. Ja meidän viesti ei ole siis se. Aivan. Ja tämä on toinen kommentti siitä, että business partner vaikuttajaroista on puhuttu pitkään ja me, ketkä olemme nytkin täällä linjalla, niin eikö kuitenkaan ole uskallusta tehdä asialle jotain? Niin, se on hyvä kysymys, että vaikka on tietoisuutta ja uskon, että tietoisuutta on, mutta silti se tietoisuuden ja tekemisen välinen askelus, se on aika iso. Ja musta ei ole niin mustavalkoinen kysymys, eikä täällä meidän viesti ei ole se, että huono HR. Olette odottavien kohteita, vaan mut silti se on myös havainto, että kyllä näin usein myös näitäkin on. Onneksi on niitäkin, joissa sitten ollaan ihan eri roolissa ja ollaan onnistuttu ottaa se vaikuttajan unelma ehkä käyttöön paremmin, mutta työtä siinä kuitenkin on. Ja toi ajatus siitä uskalluksesta, että se on se avainsana, uskallanko lähteä tekemään vähän eri tavalla. Ottamaan isompaa roolia, lähtemään haastamaan ja sitä kautta hakemaan sitä niin kuin arvostusta sitten siihen tekemiseen. Tulee mieleen yksi yhtiö, jossa on aika laita ja kehittäjä kunta. Ja siellä jotenkin se puhe, joka oli kauhean tärkeää heille, että hän sanoi, että koska me oikeasti kasvetaan niin kuin tämmöiseksi, että me ruvetaan niin kuin ajattelemaan itseämme konsultteina. Et se oli heille jotenkin se semmoinen niin kuin vaikuttajapositio ja se rooli, että kun he niin kuin rupesi katsoa itseään konsultteina ja niin kuin hakea siitä, että kyllä, mitä kaikkea osaamista mitäs tarjotaan, kyllä, niin se niin kuin muutti sen asetelman heidän ajattelussa. Aivan. Niin kuin identiteetti vähän niin kuin. Niin. Niin. Mutta se on siis yksi. Joo. Mennään eteen. Joo. Tässä me sitten mietittiin vähän sitä, että miten sitä vaikuttamisen niin kuin tekemistä, vaikuttamisunelmaa sitten lähtee niin kuin analysoimaan ja sitä kautta vähän luomaan suuntaviivoja siihen, niin kyllä se lähtee tuolta vasemmalta siitä, että mikä se on se, mitä me halutaan saada aikaiseksi. Miten yhteinen kuva sillä HR-kehittäjäjoukolla on siitä aikaansaamisen konkretiasta ja myös sitä unelmasta. Ja uskallanko puhua siitä unelmasta yhdessä. Ja sitten jatkatko tuosta, mennään pallo kerralla. Mitä tarvitsemme onnistuaksemme? Tuossa keskakkosessa. Sä oot tietysti... Mä luulen, että sä jo puhuit tästä. Okei, nopea. Joo, niin, aivan, okei, hyvä. Joo, niin tää on siis oikeesti niin kuin, mä ajattelin, että asia, jota me katsotaan niin liian harvoin. Että mä otan esimerkki. Organisaatiossa järjestetään valmennuksia ja sitten tehdään hirveästi töitä sen eteen, että
miten oikeasti ihmiset saadaan sitoutumaan ja niin kuin saadaan mitattua sitä vaikuttavuutta ja kaikkea tätä tuttua juttua meille kaikille. Ja liian harvoin otetaan askel taaksepäin, katsotaan, mitä tässä niin kuin valmennuksen ympärillä on. Mikä tämä on tämä ympäristö, jos me toimitaan? Ketkä on kiinnostuneita? Ketkä hyötyy tästä? Keinen tavoite tämä de facto on, paitsi meidän? Keillä on niin kuin intressi yhdessä meidän kanssa viedä tätä eteenpäin? Kyllä, se on just näin. Joo, jotenkin toi tahokysymys tulee mulle mieleen nyt eilinen keissi, jossa olin mukana. Ja siellä niin kuin se ydinkysymys oli sitten se, että kun kulttuuri on semmoinen, että se on NS-esimiesvalmennus, sinne saa tulla vähän vapaaehtoisuuden pohjalta. Okay. Ja kuinka ollakaan toimitusjohtaja ja firma kakkoskaippari, niin niitä saattoi olemaan vähän muutamia. Niin jotenkin mietin sitä HR:n tuskaa siinä, että mitä voi tehdä, kun se ikään kuin niin, perälauta vuotaa, niin uskottavuus on aika lailla koetteilla. Jotenkin siinä sitten sitä ryhtiliikettä, että jos se kun halutaan sitä aidosti saada liikettä aikaiseksi, niin kyllä näillä ikään kuin ylimerran mallilla ja esimerkillä ja sillä tietyllä niin kuin tiukkuudella on paikkansa. Ja siinä musta se HR-vaikuttajuus on niin tosi koetteilla, että pitää vaan uskaltaa vaatia. Mm. Ja sitten mitä sä sanoit lisäksi, että se ei ole pelkästään se valmennustilanne, vaan se nimenomaan se, että et tunnistaa ne tahot sieltä systeemistä, jotka on lipunkantajia. Ja yhtä lailla ne, jotka sitten ikään kuin vetää matto alta pois, kuinka niihin sitten päästä vaikuttamaan. Joo. Eli toi, mitä tarvitsemme onnistuaksemme, niin se on siis tärkeä kysymys sille HR:lle, kehittäjille nimenomaan ryhmänä. Et millä me tätä ikään kuin suuntaa tehdään kukin omalla tavallamme, mutta kuitenkin niin, että se menee systemaattisesti siihen vaikuttamisen niin kuin ytimeen. Ja silloin ollaan myös yhteistyökysymyksen äärellä, että mitkä ne on ne mun olennaiset yhteistyötahot, jos se mun vaikuttajuuden arvo on isointa. Tämä niin kuin jotenkin niin, että lähtee niiden yhteistyösuhteiden kautta hakemaan sitä vaikuttamista. Kyllä. Ja tässä varmaan niin kuin tulee se tavoitteen kolminaisuus, josta puhuttiin tuossa alla, että mitä kaikkea, se on monitahoinen kysymys. Kyllä. Joo. Ja sitten oikeastaan niin kuin tulee tämä, että kun on tehty kartoitustyö, eikö niin, ja sitten niin kuin jäsennetty sitä, että mitä edellytyksiä. Mikä edellytys täytyy täyttää, jotta onnistutaan, niin sitten tulee tämä kysymys, että konkretiasta. No, mitä me tehdään, ketkä tekee, keiden kanssa, mitä kautta. Kyllä. Ja mikä se on, mä ajattelen, että tämä on jotenkin hirveän tärkeä, paljon tätä miettinyt viime aikoina, mikä se on se viestin ydin. Että meillä on yhtenäinen viesti, kyllä, joka toistuu jatkuvasti, kyllä, ja joka niinku tavallaan vähän niin kuin vesi kallion kovertaa sen reiän, niin jotenkin, että näin se on. Kyllä, kyllä. Ja se on tärkeää. Näin. Ja sitä kautta sitten päästään sen tekemiseen konkretiaan ja sitten kun lähdetään tekemään, niin miten sitten systemaattisesti myös palataan arvioimaan sitä tekemisestä me ollaan, missä on onnistumiset ja ollaanko me päästy eteenpäin sen aikaansaamisen suunnan jotenkin äärellä. Jotenkin niin uskallus pysähtyä arvioimaan. Ja kyllähän tässä jotenkin tämä sisäinen keskustelu ja arviointi, niin se on jotenkin myös semmoinen mittari. Ajattelen, että muistan tilanteita, joissa on jotenkin hirveän tyydyttävää se, että minä tai me ehdotetaan taholle, että hei, olisi hyvä pysähtyä keskustelemaan. Että on sanonut niin olisikin, että otetaan aika versus tilanne, jossa niin kuin olisi hyvä pysähtyä keskustelemaan ja ei tule vastausta. Että se on niin kuin tärkeä. Kyllä. Kyllä. Tärkeä osa tätä. Joo, ja sitten jos tämä on tavallaan se HR-funktio on yksi suunta siinä vaikuttamisen kanavassa, niin sitten se arjen kohtaamisissa ne kahdenväliset suhteet ja siellä se yksilön kyky sitten rakentaa sitä ikään kuin yhteistyötä myös eroa. Ollaan tämän niin kuin mielentaitokäsitteen äärellä. Että vaikka on kuinka hyvä halu ja aie, niin se ei välttämättä silti
ollut sen niin kuin vakuuttamassa sitä, että se yhteistyö siltikään olisi niin kuin unelma. Niin. Unelman toteutumista. Ja tässä on tämä kolmijako siitä, että on tosiaan mielentaitoja tutkittu ja tässä kolmijaossa yksinkertaistettuna on siis kysymys siitä, että kuinka se kyky tunnistaa omaa ajatteluaan ja omia tunteitaan eroaa vähän eri näissä tasoissa. Eli semmoinen alin taso on tämä ulkoohjautuvan mielen taso, jossa sitä reflektiokyvykkyyttä ei juurikaan ole, vaan ohjaudutaan sitten niiden ulkoisten ohjureiden kautta, ja siellä on tiettyjä niin kuin piirteitä. Ja sitten miten sitä kasvaa siihen niin kuin itseohjautuvan mielen kautta, siihen yhteistyön ja sen kanssa luovan mielen niin kuin tasolle. Et mä uskon, että tässä kohtaa tämä kanssa luova mieli on se unelma myös, että kun saisi kokemuksen siitä, että me kohtaamme ja meillä on semmoinen jotenkin toisten arvostus. Niin, ja tämä tärkeää vielä se, että nythän me kaikki liikutaan niin kuin jatkuvasti niin kuin näissä eri tasoissa. Se ei ole niin, että Vesa on aivan joku taso ja minä olen jollain tasolla, vaan siis, että me vaikutetaan sillä tavalla toisiimme, että tietyissä suhteissa minun on helpompi olla vaikkapa kanssaluova. Jossain muussa suhteessa niin voi olla, että tilanne on mun näkökulmasta niin uhkaavaa, että mä niin kuin en todellakaan halua niin kuin tehdä yhdessä, vaan mä koen, että tässä mä joudun pitämään vaan puoliani koko ajan. Ja sijoitan siihen toiseen kaiken sen hankaluuden, joka siinä tilanteessa tai suhteessa on. Että kyllä. Yhteistä pääomaa tai yhteistä niin kuin jotenkin tonttia kaikki nämä. Joo. Ja sitten mun tulee vielä mieleen semmoinen asia, että myös niin kuin, että tiimit on niin kuin suhteessa ympäristöönsä, niin ne niin kuin helposti toteuttaa jotain näistä. Kyllä. Me kohta katsotaan vähän tarkemmin sitä niin kuin yksilön tasolla, että mitä palautetaito osaamisena tarkoittaa. Mutta ennen sitä, niin jotenkin ajatus siitä, että tämä niin kuin HR-kehittäjän unelman ihan se ydinjuttu on siinä, että kuinka niistä keskusteluista, jotka siellä arjessa käydään, jotka on kuluttavia keskusteluja, hankalia keskusteluja, niin päästäisiin liikkumaan kohti sitä ikään kuin innostavaa puolta. Ja sen niin kuin tämän liikkeen saaminen sen kohtaamisen kautta, niin tässä ollaan sen unelman ihan arkiytimessä. Ja samaa tässä ollaan myös noiden mielentaitojen arkiytimessä, että jotenkin se, kun me ruvetaan niin kuin katsomaan asioita niin kuin janoina, että Vesa ei ole pelkästään hankala ja kuluttava, vaan hänessä on myös jotain innostavaa tässä tilanteessa. Ja mikä itä innostavaa siinä on. Tai toisinpäin, että ei pelkästään innostava, vaan siinä on myös jotain hankalaa ja kuluttavaa. Että jotenkin nähdään niitä molempia puolia. Ja silloin jotenkin meillä on mahdollisempi käsitellä asioita ja niin kuin liikkua. Joo, eli tavallaan tämän liikkeen saaminen niin useimmiten kiteytyy myös sen palautteen ulottuvuutta. Ja tässä on sitten tosiaan vielä tämä kolmen tasoinen mielentaito vähän jaettu sillä tavalla, että minkälainen se reagointitapa saamaan palautteeseen yleensä on tai saatuun palautteeseen. Ja tuo ulko-ohjautuvan mielen yksilö, niin se voisi kiteyttää se, että se on hyvin reaktiivista. Ja sen myötä sitten enemmän tai vähemmän defensiivistä myös, jossa se kun aktivoituu hyvin nopeasti, se on erilaiset puolustussysteemit. Mites tuosta itseohjautuvasta mielestä? Niin se on vähän kuin, että hyväksyn palautteen tietyillä ehdoilla. Niin, eli jos saat mun maailmassa riittävän uskottava, niin voin hyväksyä palautteen, jos et, niin sitten niin. Ja sitten toisaalta, että jotenkin, että onko se on aika tämmöinen kuin opportunistinenkin tai pragmaattinen, kun että onko tästä kuinka paljon hyötyä, että jos tässä hyötyy, niin okei. Okay. Niin, kyllä. Jos ei, niin ei. Kyllä. Ja tässä kanssaluvan mieleen se perussuhtautuminen siihen palautteeseen on se, että hei, loistavaa, että on mun ympärillä peilejä, jotka peilaa omalla tavallaan, mutta kuitenkin, että mä oon niin kuin kiitollinen siitä, mitä mä saan ja mä haluan saada, mä pyydän palautetta ja ne on mulle elinehto. Että mä ymmärrän itseäni ja omaa toimintaani ja sen oman toiminnan vaikutuksia. Ja sitä kautta päästään siihen kanssaluovan
inhimillisyyteen myös, että en ole täydellinen ja tarvitsen sitä palautetta. Ja yhtä lailla sitä niin kuin hyvistä asioista, että se on niin kuin kriittinen asia pelkästään. Tämä kansluva mielen ydin. Ja tässä on, niin kuin, että taas jos tämä nyt kytkee niin kuin laajemmin tämän mielentaitoihin, niin jos tämä niin kuin jana-ajattelu ikään kuin, että kaikessa on niin kuin sekä että puolia on yksi tärkeä dimensio siinä, niin tämä on toinen, että miten me voidaan niin kuin kasvaa jotenkin myöskin tilanteissa, jossa ehkä me lukitutaan tämmöisiin kapeampiin mielenmalleihin, niin yksi on tietenkin palaute. Että mä rupean huomaamaan, että ai mussahan on kaikenlaista, ja sitten voi olla, että eri ihmiset myös näkee minussa hyvin erityyppisiä asioita. Kyllä, se on juuri näin. Hyvä, mutta siis tärkeä asia tämän niin kuin oman unelmankin toteuttamisessa se, että miten niin kuin, tai mielentaitotasot voisi olla siinä jotenkin enemmän ymmärryksessä mukana. Niin. Miten mä vaikutan ainakin itseeni, että mä liikkuisin silloin, kun mä oon tuolla ykköstasolla syystä jos toisesta, niin saisin sen ikään kuin kanssa luovan mielen aktivoitua. Niin. Sitä kautta tietenkin muista. Niin, kyllä. Ja sitten tätä tiivistettynä tämmöisenä niin kuin hankalan tai haasteellisen keskustelun edistymisen prosessia. Me ollaan pähkäilty täällä päässä ja valmistautuminen on toki tosi niin kuin kaikessa tärkeää, että mikä se mun motiivi on, mihin mä haluan vaikuttaa ja mitä musta tapahtuu, kun mietin sitä vaikuttamisen kohdetta. Että kuinka paljon mä oon niin kuin käsit sinut sen tunnesysteemini kanssa. Että mä oon niin kuin niiden päälle en kanna niin kuin viedä mua mennessä. Niin, ja toisaalta mulla on niin kuin hyvä aie. Niin, kyllä. Että niin kuin jos mun aikomus on nyt lopullisesti niin kuin saada se toinen polville, että se ymmärtää, niin sit se välttämättä. Kyllä. Sen takia tarvitaan tanssiin kutsua myös. Niin. Se ei niin kuin tuu sille, että minä vaikuttan ja tuun ja ikään kuin määrittelen, että nyt mulla on nyt tärkeää asiaa ja sun pitää olla kuulolla. Voisitko tulla huoneeseen niin pesä hetkeksi? Just näin. Silloin tarvitaan sitä kykyä myös houkutella se toinen kiinnostumaan siitä yhteistyöstä ja yhteistyön toimivuudesta. Ja se on tuo tanssiin kutsun ydin. Mites tuosta kolmas kohta on hienosti hävinnyt, mutta sovitaan, että on kolmonen toinen. Joo, mutta siis joo, tämä on myös niinku hieno ajatus. Tutkikaa yhdessä toisten tarinoita. Eli jotenkin ajatus siitä, että Vesalla on tässä oma tarina tästä meidän yhteistyöstä tai sun tarpeesta. Mulla on omani, ja sitten me yhdessä otetaan askel syrjemmälle ja katsotaan sitä kolmannesta paikasta. Jotenkin tietoisena siitä, että tässä on nyt erilaisia tarinoita. Että ikään kuin sanoudutaan irti siitä liian niin kuin likeisestä kytkennästä siihen omaan totuuteen. Että ikään kuin siirrytään totuuksista tarinoihin. Jotenkin tämmöisellä ajatuksella. Ja myös mä ajattelin, että tässä on niin tärkeää se, että tämän sanominen ääneen. Niin, sullahan on niin kuin sun kokemus ja hirveän hyvät argumentit niin kuin sille. Ja mulla on mun kokemus ja hirveän hyvät argumentit sille. Miten me voitaisiin yhdessä jotenkin ymmärtää tätä? Kyllä. Jotenkin semmoinen nyrkkisääntö siinä, että jos mä suostun kiinnostumaan sun tarinasta ensin ja laittamaan sen oman tarinani holdiin, se mahdollistaa tilan myös sille tutkimiselle. Me niin kuin liian usein, ja ollaan varmaan itse kukin ainakin tunnistanut itse tämän saman kysymyksen äärellessä jatkuvasti, että kuinka nopeasti se oma oikeus omaan tarinaan ja siihen kokemukseen aktivoituu ja helposti sille jyrää myös sen toisen. Kyllä. Et se on niin kuin ihmisenä kasvun ehkä ihan keskeisimmistä haasteista myös. Ja kun tunnistaa se voima, mikä tapahtuu, ja sitten samalla se, miten paljon se estää sitä kohtaamista ja kiinnostumista. Joo, ja tämä ei suinkaan niinku pelkästään hallitsevien ihmisten kysymys, niinku vaikka puhutaan myös jyräämisestä, niin, mutta se jyrääminen voi tapahtua kaikessa hiljaisuudessa, ohitan toisen, en kuule. Kyllä. Monia tapoja. Ja etenkin se on aina oikeastaan väylä sille, että syntyy jotain ratkaisua. Että jos se kohtaaminen ja kiinnostus on molemmin puolista, niin silloin tapahtuu jotain muuta. Toki taas unelmana HR:lle, siinä on taitolaji lähteä kutsumaan tanssiin, niin. Ja sitten toisaalta
hallita sitä omaa systeemiä, että pääsee niiden tarinoiden kanssa sitten kohtaamiseen. Kyllä. Kiinnostavaa. Virittävää. Ja sitten vielä tähän loppuun tämä nelikenttä. Mitäs me tästä haluttaisiin sanoa? Tämä lähti tuossa alkusyksystä pohdittiin rohkeutta ja sitten syntyi tällainen. Ja oikeastaan niin kuin siitä, että se rohkeus on, voi olla niin kuin monen näköistä. Ja se voi lähteä siitä, että mulla ei ole, niin kuin, mä olen täysin jumissa. Että mä jäädyn. Ja silloin niin kuin tärkeää olisi ihan vaan niin kuin tulla tietoiseksi siitä, eli lähteä tämän oikealle, pysähtyä, ymmärtämään mitä tapahtuu, tai sitten tehdä ihan mitä tahansa. Jotenkin, että päästä eteenpäin, ja se voi olla se rohkeus ottaa se askel. Kyllä. Ja sitten tietysti jotenkin niin kuin unelmana varmaan toi oikea yläkulma. Että mä niin kun tiedän, on tietoinen itsestäni ja jotenkin voin olla tässä semmoisena itseeni ja muihin luottavana. Ja sitten tehdä niin kuin minusta ja meistä on hyvä. Mutta se ei aina ole niin yksinkertaista ja silloin voi olla, että joutuu koukkaamaan erilaisten just tämän niin kun pysähtymisen, ja se on tietysti hyödyllistä aina pysähtymisen kautta, mutta joskus myös se, että mä en oikeasti tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Ja jos mä teen jotakin, niin sitten mä saan ainakin informaatiota. Kyllä. Joo, ja mun on niinku mielessä nyt tämä kysymys sieltä, että eikö kuitenkaan ole meillä HR:nä uskallusta tehdä asialle jotain, niin musta tässähän se on se vähän niinku keikko sille, että on erilaisia tilanteita tunnetasolla sen uskalluksen kanssa. Et entäs jos vaan lähtisi kokeilla? Ihan vaan. Ei ole tunnetta, että hallitsen, mutta silti vaan lähden katsomaan ja otan vähän riskiä. Ja se voi olla sitten, että välillä on niin jumissa, että en saa kiinni ja sitten vaan pitää sen pysäkin kautta. Ja mun lähtee ottaa uutta virtaa ja hallintaan sitä niin kuin tunnetilaa, mut kun se treenaa riittävästi, niin kyllä se hallinta kokemuksena vahvistuu. Toisaalta hallinnan kokemus ja toisaalta jotenkin sen hallitsemattomuuden sietokyky. Niin, joo, tuo on totta. Ettei pelkästään se, että pitäisi olla aina hallinnan tunteesta. Niin, elämä ei varmaan koskaan sitä. Niin. Mutta se, että on uskallus lähteä kokeilemaan, vaikkei tunnu siltä, että mulla on nyt kaikki hallinnassa. Niin, että siinä on kyllä, siinä tulee se kysymys myöskin, että kuinka valmista pitää olla. Kyllä. Ennen kuin voi avata suunsa esimerkiksi. Niin, kyllä. Ja minkälaisen riskin mä oon valmis ottamaan. Ja kuitenkin se pelko usein siitä, että jos nyt jotain teen vähän eri tavalla, niin mitäs muut musta ajattelee tai miten muun reagoidaan, niin se vaimentaa hyvin nopeasti. Kyllä. Niin, eli unelma siitä, että entä jos uskaltaisin? Uskaltaisimme. Uskaltaisimme juuri näin, lähteä liikkeelle ja vaan niin kuin rohkeutta peliin. Ei se unelma muuten toteudu. Ja aina tietysti päätöksenteko ja valinnat on niin kuin ihmiselämässä isoja juttuja, riippuen tietysti päätösten tasosta, mutta jos unelmaa kohti haluaa kulkea, niin ei se ihan itsestään kaettu. Niin, se on karua. Niin. Voi toki odottaa sitä, että se odottavan aikaisella objektina onkin, että joku tulisi ja sanoisi, että nyt kun me lähdetään maassa kohti. Niin. Vaan että ottaisinkin etukenon ja ottaisimme etukenon lähdetään. Niin. Joo, se on inspiroiva ja vaativakin ajatus. Kyllä. Näillä sanoilla me oltaisiin nyt vähän niin kuin lopettelemassa tätä unelman päivän tarinointia ja tosiaan tässä on vielä meidän avointen ohjelmien alkukevään tarjontaa vähän laitettu esille, eli jos haluat tätä vaikuttajaosaamista oikein syvästikin opetella ja opiskella, niin tämä Insys eli systeemisen business coachin ohjelma on siihen sitten sua varten, niin siellä nimenomaan nämä kehittäjät on siellä ydinkohderyhmänä
Ja sitten on esimiehille oma tuota ohjelmansa, jos on siellä organisaatiossa yksilöitä, jotka haluaa vähän syvä oppia myös sitä valmentajuutta, niin ei muuta kuin lähettäkääs vaan esimiehet tänne ohjelmaan yhden tai kaksi kerran, vaikka vähän testaamaan, että miten sitä homma toimii. Näin sanoihin unelma nimipäivä. Niin. Tarina. Sulla joku vielä loppukiteytys. Ei, mä en toivottaa niin kuin hienoa unelman päivää omien ja yhteisten unelmien merkeissä. Hyvää viikonloppua myös. Palataan asiaan. Kiitokset.